Kiitos. Terve tosiaan, on Jussi Koivisto. Toimin tämmöisessä yrityksessä kuin Win All Learn, jonka perustin pari vuotta sitten, niin pelintekijänä ja pedagogisena asiantuntijana myös. Eli hyötypelejä tehdään, ensimmäistä hyötypeliä sopivasti tähän aiheeseen, mikä äsken sitten Laurilla oli. Ja on myös Code School Finlandina tämmöisenä pedagogisena asiantuntijana myös, eli siellä tekoälyä, älyn opettamisesta ja siitä, että miten tekoälystä pitäisi puhua kouluissa ja koulutetaan opettajia ja tehdään sillä saralla tärkeää työtä. Se on niin kuin päivätyö mulla ja tätä pelin tekemistä sitten vähän niin kuin harrastuksena lähti, mutta siitä on tulossa suhteellisen vakava työ myös. Ja omalla tavallaan kokemusasiantuntija pelaamiseen, kun pelaan todella paljon ja olen pelannut liikaa, olen ollut koukuttunut peleihin, olen miettinyt sitä pelaamista silloin nuorena teini-ikäisenä, että pelaanko liikaa ja mikä on sopivasti ja missä menee prioriteetit elämässä, niin sekin on sinänsä mielenkiintoinen tulokulma. Tämmöisiä aiheita tästä on tänään jo puhuttu ja varmasti aikaisemmissakin tapahtumissa olette päässeet puhumaan, niin mä vähän painotan tiettyjä asioita siitä, että mikä on teille hyödyksi ja mistä juttu kulkee tänään. Niin, tahalliset haitat peliteollisuuden trendeissä sille, että miten ne, just kun tässä on tullut chatissakin puhuttu siitä, että miten pelejä suunnitellaan jo siitä lähtökohdasta, että minkälaista haittaa tai hyötyä niillä voidaan tehdä ja kiinnostaako pelin tekijöitä ne haitat, mitä niiden pelit voi potentiaalisesti aiheuttaa. Peliteollisuudessa on tietyt trendit tällä hetkellä, niin kerron niistä vähän se. Sitten tahattomista haitoista, mitkä on näitä perusväkivalta, kauhu, tällaiset asiat, koukuttuminen, jos ei ole niin kuin tahallisesti sinne integroitu sinne mekaniikkoihin. Tahattomat hyödyt, siitä vain ohitan sen aika lailla, koska siitä puhutaan niin paljon kuitenkin niistä sosiaalisista hyödyistä sun muista. Sitten tämä tahallinen hyöty, eli hyötypelit, jota mäkin olen tekemässä, niin mä otan sen esille niin kuin omasta näkökulmasta, sen oman pelin kautta. Eli tahallinen haitta, niin jos lähdetään siitä, että miten pelejä, mistä pelit koostuu, niin siellä on pelimekaniikat, miten sitä peliä pelataan, miksi, millä perusteella pelaaja pääsee eteenpäin siinä. Aina on hyppy, yleensä on hyppypeleissä, liikkuminen peleissä, ampuminen tai joku muu, vaikka pulmien ratkaiseminen, jossakin pelissä rakennetaan jotain ja laitetaan automaattisesti asiat tapahtumaan, se riippuu niin pelistä, mutta miten sitä peliä pelataan, se on se pelimekaniikka. Ja sitten on tasosuunnittelu, eli millä perusteella, tai miten harkitaan se, että miten se pelaaja joutuu tekemään niitä valintoja noilla mekaniikoilla, että miksi sen pitää ampua vaikka siinä pelissä, että se pääsisi jotenkin niin kuin seuraavaan paikkaan, miten se estetään siltä se seuraavaan paikkaan pääseminen, ja miten pakotetaan se käyttämään sitä ampumista esimerkiksi, tai hyppäämistä, liikkumista, ihan mitä vaan mekaniikkaa. Progressioekonomia keräiltävät, eli mitä siinä pelissä kerätään ja miten se motivoidaan, että tuolla on joku kolikko vaikka, niin miten mä pääsen sinne. Ja tähän liittyy myös sitten, no kerron kohta. Tarinallistaminen, visuaalinen suunnittelu, äänisuunnittelu tämmöisenä pakettina, että kaikki se, että kun me on tehty nuo hienot mekaniikat ja tasot suunniteltu ja ne näyttää ihan hirveältä, niin miten me tarinallistetaan se ja tehdään siitä järkevän näköinen, että se tuntuu, että mä oon jossain maailmassa, eli immersoidaan se pelaaja tämmöisillä inhimillisillä puolilla, eli tarinalla, visuaalisuudella ja äänillä. Lisää sisältöjä, eli se on vähän niin kuin semmoinen viimeinen lisäominaisuus niihin peleihin. Että siellä on semmoista, että jos ei pakko käydä, mutta siellä löytyy salaisuuksia sun muuta. Tässä aika karkeasti nämä. Ja nyt punaisella merkittynä tuo progressioekonomia ja keräiltävät, eli noihinhan se monesti liittyy se, varsinkin se rahastaminen ja rahallinen puoli näissä, ja monesti myös se, ne haitalliset ominaisuudet. Tässä näitä on varmasti tuttujakin, eli psykologinen painostaminen jo tämmöisillä battle passeilla esimerkiksi, että
sun pitää ostaa joku juttu, että sä pystyt nopeampaa saamaan niitä sun haluamia asioita, vaikka skinejä tai jonkun tietyn hahmon avattua siinä monin pelissä tai aseen tai jonkun tämmöisen. Kaupoissa esimerkiksi Valorant ainakin on tämmöinen peli, Fortniteissa on myös. Eli kaupassa valikoma vaihtuu vaikka viikoittain, niin sulla tulee semmoinen olo, että siellä on varmasti kellot näyttää, että kuinka kauan sinulla on aikaa juuri tämä tuote ostaa. Niin se on merkittävä. Aikaansidottu tapahtuma, tämä on vähän kaksipippunen juttu, että jos Overwatchissa on vaikka joulutapahtuma, niin siihen liittyy näitä, toisaalta tämä kaupan valikoman vaihtuvuus, että nyt sun pitää pelata mahdollisimman paljon, että sä saat ne skinit avattua sieltä. Mutta onhan se hienoa, että peleissä on myös tämmöisiä niin kuin aikaansidottuja tapahtumia, ja se rohkaisee sua niin kuin näkemään niitä hienojakin juttuja niissä peleissä. Ja ylivoimaa maksumuurin taakse oikeastaan liittyy myös tuohon Battle Passiin. Mulla on tämmöinen esimerkki Call of Duty Warzone-pelistä, joka on tämmöinen Battle Royale-peli, niin siinä laitettiin, monesti tulee uusia aseita, niin jostain syystä ne ei ole ainoa peli, on myös taistelupelejä ja muita, jossa laitetaan joku ylivoimainen ase vaikka, niin kuin siinä Warzonessa tehtiin, laitettiin ylivoimainen ase ton Battle Passin päähän, että sun pitää pelata mahdollisimman paljon, että sä saat se avattua, mutta se kestää hirveän kauan, jos sä et maksa tuota Battle Passia, ja sit sä saat sen. Ja sitten sen jälkeen, kun tämä kampanja on mennyt ohi, niin ne korjaa sen aseen, että se ei ole niin ylivoimainen enää, mutta ne sai rahansa siitä, ja se on, vaikka siitä tulee hirviä huutoa tuolla niin kuin yhteisöissä, peliyhteisöissä, niin silti, mitä ne pelifirmat näkee, niin ne näkee sen järkyttävän määrän rahaa, mitä ne teki tällä psykologisella painostamisella. Ja sitten tuossa lopussa tuo, että we want to better understand how our players make choices, se on vähän niin kuin se korulause, millä ne jopa niin kuin psykologia palkkaa heille töihin, että he voivat ymmärtää heidän pelaajiaan paremmin, mutta siinä on, se toimii yleensä sillä harmaalla alueella, että ne koittaa löytää näitä psykologisen painostamisen muotoja. Sitten on tämmöinen, mistä ei liikaa puhuta, että on tämmöisiä valaita, eli whales puhutaan, että pieni vähemmistö siellä peleissä, se saattaa olla jopa semmoinen niin kuin 2-6% vähemmistö, joka tekee 95% niistä ostoista. Se on vaikka niitä luuttilaatikoita tai skinejä tai tällaisia, niin semmoinen pieni vähemmistö tekee melkein kaiken sen tuoton sille pelille pahimmassa tapauksessa. Ja sitten mitä valintoja ne pelifirmat tekee, niin ne koittaa pitää ne tavalliset pelaajat tyytyväisenä, että näillä valailla on se yleisö, kelle esitellä sitä heidän käyttämänsä rahaa ja saamiensa hienoja juttuja. Ja maksua vaatii, te tiedätte näitä, mutta tässä on esimerkiksi tämmöinen, en tiedä puhutaanko tarpeeksi tuosta gacha-mekaniikasta, se on käytännössä niin kuin yllätyslaatikot, mutta se on, siitä on tulossa enenevissä määrin semmoinen niin kuin yleinen juttu, ja puhutaan gacha-mekaniikoista nykyään, joihin liittyy tämä yllätys ja uhkapeli ja näin. Perustellaan se uhkapelaaminen siellä pelin sisällä ja tällä yleisöllä ja sosiaalisella tarkoituksella. Grindauksen ohittaminen, eli ostan, niin pääset eteenpäin nopeampaa, ja skinit ja kustomointi, mistä on puhuttu vuositolkulla jo. Tämmöinen nyt on yksi uusimmista trendeistä, eli Netflixiytyminen myös peleissä, eli omistajuuden estäminen. Tässä on Ubisoftin Assassin's Creed Shadows, taitaa olla tämä peli, niin heidän myyntitaktiikka, eli on ensinnäkin todella kallis peli, 70, siihen on, se on normalisoitumassa, että 70 maksaa pelit. Laitetaan siihen vähän jotakin päälle, tämmöinen 3-day early access, eli saat pelin 3 päivää ennen muita, kun maksat 110€, ihan järkyttävä summa pelistä. No, sittenhän se on, kun mä oon jo maksamassa noin paljon, niin samahan mun on ostaa tosiaan 30, missä mä saan tuon Ultimate Packin, johon tulee jotakin tehtäviä sun muita lisää. Totta kai mä maksan sen verran, mutta sitten mä oon huomannut, että no hirveä hinta, en mä oo maksamassa tuota. Ja sitten tuossa on sininen laatikko vielä tämmönen, että hei, nyt vain 18€ kuussa. Paljon parempi diili kuin 130. Me ei ole helpompi maksaa
18 € tässä kuussa, kun 130 kerralla. Tehdään vähän niin kuin tuommoinen maksusopimus, ja sitten saadaan vielä 100, yli 100 PC-peliä siinä mukana. Niin. Tämä on vaan tämmöinen funneli, missä on selvästi tarkoitus on pelifirmalla saada näitä subscriptioneita aikaa, eli sitä, että omistajuutta ei olisi peleille, että vähän niin kuin Netflix-tyylisesti, Spotify-tyylisesti, niin peleille on käymässä samaa, mutta se olisi toivottavaa, että tuota, mä en ole kovin positiivinen siitä, että sen suhteen, että mitä tapahtuu pelialalle, jos tämä Netflix-siirtyminen tapahtuu. Se on tuota, oma tarinansa ja oma tuota, aiheensa, jossa menee kauan jutella siitä. Ja tämmöinen kävi vähän silloin, kun Fortnite ponnahti, niin tuli ehkä liikaa näitä bisnesmiehiä sinne pelifirmojen ruoreihin, kun aikaisemmin niitä oli enemmän niitä tuota, peleistä kiinnostuneita ja pelit intohimona olevia ihmisiä, niin nyt vähän näkyy pelimaailmassa se, että siellä on bisnesmiehet ruoreissa, että ei ole liian hauskaa kellään liian halvalla. Niin siihen tiivistyy aika moni ongelma tällä hetkellä. Tahaton haitta käyn tosi kevyesti nämä. Tässä puhutaan siitä, että ei, se peli ei ole suunniteltu haittaamaan, vaan se on esimerkiksi väkivaltainen peli. Väkivalta sinänsä peleissä, niin sehän on turvallinen paikka sille väkivallalle, koska siinä ei ketään satuteta. Ja väkivalta on semmoinen asia, mitä me niin kuin ihmisluonto tykkää nähdä esimerkiksi elokuvia, missä tapahtuu väkivaltaa, koska se on turvallinen paikka niin kuin vastaanottaa sitä samalla tavalla sinne peleissä. Kauhupelit, seksuaalinen sisältö. Tuosta kauhupeleistä haluan erityisesti sanoa nyt semmoisen pelikasvatuksellisen niin kuin pointin, että enenevissä määrin ihan päiväkoti-ikäisetkin niin kuin joutuu kosketuksiin kauhupeleen kanssa. Esimerkiksi Poppy Playtime on semmoinen, mikä on jotkut aikuiset, jotkut vanhemmat antaa lastensa pelata, ja sitten se on kaikkien ongelma siellä päiväkotiryhmässä, kun ne tuo niitä pehmoleluja ja pelottelee, piirtelee niitä kuvia niistä Poppy Playtime-hahmoista ja sitten leikkii niitä leikkejä. Ja sitten on tämmöisiä esimerkkejä, esimerkiksi, että on vaikka 66-vuotias lapsi, joka ei oikeastaan muusta puhu, ei muita leikkejä leiki, ei muita piirustuksia tee kuin siihen tiettyyn kauhupeliin liittyen. Ja sitten vanhemmat ajattelee sillä tavalla positiivisesti, että no se tykkää näistä peleistä, se tykkää sitä kauhupelistä ja sitä kiinnostaa kauhupelit. Mutta kun se on se pointti, että se prosessoi sitä traumaa käytännössä, sen leikin, sen piirustusten ja kaiken sen kautta. Ja se on semmoisessa loopissa, missä se ei pääse pois, koska sitä ei auteta sitä pois. Ja ongelma oli se, että sille annettiin kauhupeli, mihin sen mieli ei ole vielä valmis. Niin se on hyvä ymmärtää. Että lapset totta kai ne kiinnostuu kauhupeleistä, mutta ne ei myöskään ole valmiita prosessoimaan niitä. Ja se näyttäytyy niin kuin semmoisena prosessointina. Tämä on aika selvää kauraa sinänsä. Olen itsekin tuolla harmaalla alueella pyörinyt CSGOn Overwatchin runaskapeen suhteen. Aikana runaskapea palasin silloin yläasteella. Nyt nuorena aikuisena sitten CSGOta esimerkiksi. Lähdetään näissä monipeleissä monesti siitä, että se on alkuhuuma ja jaettu harrastus menee siinä järjestyksessä, että lähdetään pelaamaan ja se on meidän juttu. Ja pikkuhiljaa aletaan myös pelaamaan yksi ja aletaan vertailemaan, että kuka on paras ja tälleen. Mutta sitten se helposti hyppää tuonne riippuvuuden puolelle. Me tietää, että me pelataan liikaa, me vältellään velvollisuuksia, ilo häviää sitä pelaamista, häviöt tuntuu hirveän isolta, voitot ei tunnu oikeastaan muuta kuin sitä, että pitää pelata nyt lisää, niin voittaa lisää. Ja peleissä on sitten, tässä on myös sitä tahallista haittaa, että tehdään sitä ränkkisysteemiä, kuka pääsee siinä kipuamaan korkeammalle, niin se tuota vetää sut mukaan. Ja tässä toki se e-sportsin suhteen, että kenestä tulee hyödyllinen addikti, että käytännössä sun pitää olla pelata liikaa videopeliä, että sä voit olla siinä maailman paras. Ei me voida sopia, että no niin, tästä lähtien kukaan ei pelaa yli 4 tuntia päivässä. Jos me sovitaan niin, vaikka valtiotasolla tai jotenkin EU-tasolla, ja sitä jotenkin reguloidaan, niin silti ne, jotka jotenkin kiertää sen ja pelaa 8 tuntia päivässä, niin ne on ne, jotka pärjää ja saa ne miljoonat. Niin se on hankala kuvio.
MMO-peleissä sitten tämmöinen elämäpakon efekti, tästä on varmasti puhuttu paljon ja äskeisessäkin Lauri-esityksessä siitä, että se pakopaikka, niin se on elämää parempi helposti se pelimaailma, jos se oikea elämä ei tarjoa niitä tarpeita sille yksilölle. Ja tylsyyden esto tämmöinen short form pelit, jos ajattelee stereotypisesti tämmöistä Candy Crush-tyylistä, että helppo pelata ja mennä siihen tylsyyttä pakoon TikTok-tyylisesti, niin on semmoista myös tuota tahatonta haittaa, puolitahallista. Mutta sitten jos mennään hyötyihin, niin tahaton hyöty, näistä on taas jälleen puhuttu niin paljon, on sosiaalisia hyötyjä, mielenterveydellisiä hyötyjä, on se pako siitä niin kuin hankalistakin asioista ja stressistä on myös hyvä niin kuin iso hyöty. Mutta jos mennään suoraan tähän tahalliseen hyötyyn, mistä mulla on enemmän kerrottavaa, mikä on mun alaa, niin jos lähdetään niin kuin tuossa Lauri esityksessä siihen mielenterveydellisen puoleen suhteen, niin se hyötypelit tai hyödyllinen peli, niin jos se suunnitellaan lähtökohtaisesti tukemaan yksilön hyötyä, että se pelimekaniikka jo on semmoinen, ja sitten koska pelimekaniikan pitää jutella kaikkien muiden puolien kanssa siinä pelissä, tarina pitää liittyä siihen, että miksi tässä pelissä on vaikka heitetään tämmöisiä taikapalleroita, niin se pitää liittyä tarina, visuaalinen suunnittelu, äänisuunnittelu, tasosuunnittelu, kaiken pitää liittyä siihen. Niin se pitää lähteä sieltä pelimekaniikasta, muuten sulla on vaan semmoinen päälle liimattu kokemus, missä koitetaan vaikka opettaa jotakin pelaajalle. Pahimmillaan tämmöiset hyötypelit on sellaista, että estetään pelaajaa silleen tosi ärsyttävällä tavalla pääsemästä seuraavaan kenttään vaikka, joka ei liity mitenkään siihen peliin. Se on vaan semmoinen, että no niin, laskepa tämä lasku tai kirjoitapa tähän oikea lausemuoto, niin pääset seuraavaan kenttään. Semmoinen päälle liimaus, niin se ei ole taas hyvä. Mutta silloin kun se lähtee tuolta pelimekaniikoista se suunnittelu, niin silloin se menee yleensä niin kuin tulee hyvää materiaalia. Ja mulla on tämmöinen peli, minkä mä oon julkaisemassa, kuin Delernia Fractions of Hope. Eli se on semmoinen pulmanratkontapeli, johon seikkailu liittyy tosi kovasti ja mysteerit. Ja se on murtolukujen harjoitteluun. On osallistuttu tämmöisiin kilpailuihin tällä pelillä. Paras oppimisratkaisu Suomesta 2023, niin oltiin finaalissa. Saatiin kunniamainintaa, voitettiin yleisöäänestys, mutta ei saatu sitä pääpottia. Mutta siihen me on jo totuttu. Ei meitä ei vielä ymmärretä niin hyvin kuin ehkä toivottavasti tulevaisuudessa. Eli pulmaseikkailupeli, missä manipuloidaan maailmaa matematiikan avulla. Eli se hyöty on siinä selvästi, mutta se pelillisyys pitää vielä rakentaa, että siitä ei tule sitä päälle liimaamista. Ja tässä tulee nuo mielenterveyspuolet asiat, esimerkiksi tämä ahdistus, motivaation puute matematiikan opiskelun liittyen. Se on se oikeastaan se suunnittelun lähtökohta ollut tässä. Ja tuohan on globaali ongelma, ahdistus ja motivaation puute matematiikassa. Ja tuossa on noita tagejä tai tunnisteita, mikäli on pelien asiantuntija, niin ymmärtää, että mitä Metroidvaniat ja pulmaseikkailut, tasohyppelyt tarkoittaa. Ja silloinhan kun tehdään tuommoinen hyötypeli, tämmöinen serious game, niin jos sitä haluaa oikeasti pelillisen, niin sen pitää näyttää ja tuntua ja kuulostaa ihan oikealta niin kuin peliltä. Se ei saa olla semmoinen, no, tämä on tämmöinen oppimissovellus esimerkiksi. Tai mulle koitetaan jotakin tuputtaa tässä, vaan sen pitää elää ja hengittää sitä videopelillisyyttä. Ja tässä, niin kuin, tässä pelissä esimerkiksi tässä Delerniassa, niin se huokuu mysteeriä ja matematiikkaa ja tärkeää tematiikkaa. Esimerkiksi tämä tämmöinen niin kuin opiskelu ylipäätään ja koulunkäynti, että se on hankalaa ja monesti ahdistavaa, niin miten niitä teemoja voidaan käsitellä tällä pelimaailmassa samalla kun se pelaaja ratkaisee niitä matematiikkaan liittyviä laskutoimituksia ja tekee ongelmanratkaisua siellä, niin se peli voi silti niin kuin hengittää tämmöisiä syvempiä teemoja, josta sitten moni ottaa kopiin enemmän tai vähemmän, jotkut ei välttämättä kiinnostu, mutta
se on kuitenkin siellä. Ja näinhän peleissä monesti on, että jotkut ei kiinnostu yhtään tarinasta, ei jaksa lukea mitään, ei jaksa niitä dialogeja, mutta ne on siellä ja niihin voi halutessaan niin kuin tarttua. Ja symboliikkaa on paljon siellä. Tässä on esimerkki, että miten niin kuin tämmöisessä hyötypelissä tylsäkin pedagogiikka vaikka, että tässä on opetus siitä, että nollalla ei saa jakaa. Niin se, siellä on semmoinen kirjan sivu siellä, minkä sä otat ja luet ja sitten jatkat matkaa. Niin tässä oli ajatuksena tässä maailmassa, että on semmoisia tiettyjä Gatling-hahmoja tai kattihahmoja, jotka on tutkinut matematiikkaa ja ollut semmoisia matemaagikkoja ja joku niistä on jättänyt tämmöisiä sivuja jälkeensä, niin näitä kerää siinä matkan varrella. Niin tämmöinen nollalla jakaminen, niin se tuottaa jotakin mystistä ja näyttää olevan laitonta. Ja sitten tässä mietitään, että kun tässä on tämmöinen loppuvastustaja, niin mietitään, että mitä jos sen jakaisi nollalla, niin voisikohan se olla ratkaisu tämän peli tai sen niin kuin maailman ongelmiin, koska siellä on tämmöinen iso paha, niin kuin monessa pelissä on, niin tässä nämä kattitutkijat on selvästi miettinyt siellä pelimaailmassa, että voikohan nollalla jakamalla ratkaista sen ongelma. Ihan vaan tiedoksi, niin tämä on pelattavissa just Steamissa tämmöinen demo, koska tällä pelillä mä osallistun semmoiseen Steam Next Festiin, mikä on siis tarkoitettu peleille, joita ei ole vielä julkaistu, mutta saa vähän niin kuin näkyvyyttä Steamissä. Niin elokuussa julkaistaan PClle tämä peli ja mobiilille sitten lokamarraskuussa. Ja mobiilipelihän se on se, mitä varmasti niin kouluissa tullaan enemmän pelaamaan. Oikeastaan miksi mä tämä Steamiin myös julkaisen on, koska se, että se on helppo. Mä oon tehnyt sitä, tietokoneella tehdään pelejä yleensä. Mä teen tietokoneella sitä peliä, sitä testataan tietokoneella ja se on graafisesti saman tien niin kuin tietokoneelle sopiva, niin se on helppo just julkaista Steamiin ja sitten mä vähän niin kuin heikennän grafiikkaa ja parannan suorituskykyä mobiilia varten jälkeenpäin. Mutta näin, tuli niitä haittapuolia peli tästä niin kuin game industrystä, peliteollisuudesta, sitten niitä tahattomia haittoja ja sitten myös tätä, että miten hyötypelit suunnitellaan jo lähtökohtaisesti siitä näkökulmasta, että niiden pitää tukea jotakin hyötyä. Ja niin kuin Laurikin sanoi, niin se on pakko siitä näkökulmasta tehdä, että me tiedetään ne haitat ja me ei lähtökohtaisesti niitä oteta missään muodossa sinne. Ja sitten se hyöty, mitä me halutaan, niin ne määrittelee sen, että mikä siitä pelistä tulee. Ja tässä oli se, eli pelimekaniikka suunnitellaan tukemaan sitä hyötyä, ja sitten kaikissa vaiheissa mietitään sitä, että eihän me nyt niitä haitallisia ominaisuuksia oteta sinne peleihin mukaan. Näin.